Roconin asiantuntijuus on ollut se, joka loisti ihan alusta lähtien, että se on ollut yksi syy, miksi on tullut valituksi. Ei ole tullut sellaista haastetta vastaan, mihin Rocon ei olisi pystynyt löytämään ratkaisua. Kun vertaa Roconia muihin toimittajiin, niin kyllähän se ketteryys ja se semmoinen nopeus on mun mielestä heidän valtti. Roconilla on tosi hyvät tuotetietoasiantuntijat ja heillä on osaamista tiimistä. Vaikka itse tuntuisi, että joku on haastava ongelma, niin sit yhdessä kun tehdään, niin kyllä se aina se ratkaisu löytyy. Tuotteiden määrä ja julkaisukanavien määrä kasvaa koko ajan. Ikuisuushaaste on se, että me ollaan monialayhtiö. Että meillä on tuotteita joka lähtöön eri kategorioista ja eri asiakkaille. Et huulipunista sivuuskoneisiin ja kokonaisiin labrasaleihin. Akeneo PIM on sellainen järjestelmä, joka tarjoaa open source-mallia, joka tarkoittaa sitä, että meidän ei tarvitse maksaa lisensseistä. Käytännössä me maksamme kapasiteetista ja tuesta Roconille ja sitten käyttäjämäärä voi olla mikä tahansa, tuotemäärä voi olla mikä tahansa, ei ole sellaisia rajoituksia, joten se on ollut valtava etu verrattuna vanhaan järjestelmään. Ja sitä kautta on säästöä on tullut merkittävästi, joista on kyllä omistajatkin on tyytyväisiä. Mun duunissa on aika paljon käsitellään dataa ja ollaan sitten yhteistyössä tietenkin näiden järjestelmätoimittajien kanssa ja yritetään parantaa meidän prosesseja. Ja onhan se mukava tehdä toimittajien kanssa töitä, jonka kanssa voi nauraa palaverissa. Että se on aina mun mielestä niin semmoinen hyvä merkki. Niin kuin tiedättekö te, että tiimi toimii, jos me pystytään myös nauraa yhdessä. Roconin ydintiimi viimeiset 7 vuotta on pysynyt samana. Ne tietää, mistä on kysymys ja miten pitäisi lähteä ratkaisemaan niitä uusia haasteita. Emme ole ihan kaikista helpoin asiakas Roconille, mutta kyllä tämä toimii.